ollaan tekemässä aamulypsylle mainostempausta Nokian jäähallissa. Täällä on vastassa tänään Nokian Pyryn edustusjoukkue ja Herkku Hernesniemen kaupunginvaltuutetun kokoama All Stars-joukkue. Herkulla pelaa semmoisiakin kavereita siellä niin kuin Jukka Tammi maalissa, 95 maailmanmestari. Sitten Raipe tietysti hyökkäysketjussa, Helmisen Raimo, Miikka Männikkö, Mikko Peltolaa, Jimi Palantoa, Teemu Kesää ja paikallisista yrittäjistä ja poliitikoista koottuja väkeä. Sitten on muun muassa tietysti vahvistuksena Pertti Veltto Virtanen ja niin edespäin. Yritetään päästä tuossa erätauolla luikahtaan tuonne kuulutukseen ja heitetään siellä aamulypsyn mainos ilmoille. Katsotaan miten käy. Pikku tunnari perään. Tässä on Nokian Pyryn edustusjoukkueen peli käynnissä Herkun All Starsia vastaan. 10 minuutin kohdalla on erätauko, niin kokeillaan päästä tekemään Radio Suomi Popin aamulypsylle pieni markkinointitempaus tuonne. Otetaan kuuluttajalta mikrofonia ja tehdään pieni spiikki siihen. No niin, All Stars meni justiin 2-1 johtoon, niin lähdetään kävelemään kuuluttajaa kohti, mutta puoli minuuttia aikaa. Nyt saatiin aamulypsyn mainos tehtyä, niin ei muuta kuin tehdään se, editoidaan kasaan ja lähetellään paikan päälle. Meni ihan ok, saatiin kaikki tehtyä mitä pitikin. Hyvä.